Istanbul, Halen puhelimessa. Ja tässä on Honkaseanssi, terve. Hei, mä voisin lähteä katsomaan jotain konserttia. Esimerkiksi joku kovemman luokan naisartisti olisi aika kiva nähdä livenä. No kuule, haluatko saa liput Madonnan keikalle? Siis mitä? Onko sulla lippuja Madonnan keikalle? Nehän tulee myyntiin vasta ensi viikolla. Ei ole. No, eipä tietenkään ole niin. Mutta haluatko saa lippua Tiina Turnerin keikalle? Tiina Turneri, onko se tullut Suomeen? No totta kai haluu, jos sulla semmosia on siellä. Ei ole. No, viittikö ihan kertoa, että mihin konsertteihin sulla on lippuja sitten siellä? No kuule, mulla olisi tällä lippu Hanna Ekolan konsertti. Siis kenen? No sä tiedät tämä laulu, tämä vieläkö on villihevosia. Kuvittelet sä tosissaan, että mä maksaisin penniäkään siitä, että mä pääsen katsomaan jotain ihmeen Hanna Ekolaa? Hei, kuule, älä alka mulle huutamaan, kuule. Mä olen uksituisurettaja, mä tekän kovasti töitä. Mulla on kuule suuri paine. Kaikki sukulaiset haluaa lippuja. Mun vaimo pitää myykkää kouluun, kuule. Mä olen nukkunut sohvalla 2 kuukautta. Okei, hei, rauhoitus nyt vähän. Kerro nyt mulle, onko sulla mitään lippuja siellä mihinkään kelvolliseen konserttiin? Ota hetki, mä katson täältä, ota hetki. Kuule, nyt mulla on kuule sulle erikoistarjous, kuule sulle ustava hyvä. Nämä on kuule viimeiset liput, kuule tosi hieno homma, kuule. Okei, nyt alkaa kuulostamaan hyvältä. Hei, kenes keikalle nämä liput on? Ne on Jamppa Tuomisen keikalle. Siis, mitä? Siis, Jamppa Tuominenhän on kuollut. Haluatko sä tulinen vai mietokastike? Mikä kastike? Mihin? Sun kebabiin tulinen vai mietokastike? Kai mä sen miedon sitten